Etkä sä nyt edelleen mieti Miraa? No miksi mun piti väittää sille vastaan? Nyt se rupeaa ihan varmasti taas kiusaamaan. Hei Viola, kiitti. Mistä? Et sä asetuit Miraa vastaan. Ja toivottavasti se sun teemapäivä toteutuu. Se on todellakin tarpeen. Meidän koululla on näköjään uusi sankari. Miten sujuu? Joo, mä tiedän. Mun ei olisi pitänyt mennä möläyttää sun asiat Ressulle. Mut sä ite lintsasit sen... Joo. Mene nyt vaan sinne lenkille. Kuinka kauan sait vielä jatkaa Jirin tylyttämistä? Sähän sä tylytäs oot. Miran ilme oli näkemisen arvoinen, kun sä panit sille vastaan. Oli myös ihan kiva huomata, että muutkin on kyllästyneet siihen. Olispa joku rohkea ja fiksu, joka uskaltais haastaa Miran puheenjohtajavaaleissa. Siis vihjaat sä, että mun pitäis asettua ehdolle. Sä voittaisit ihan varmasti. Tuskin. Ainoa varmaa se, mitä mä saisin, jos Mira mun perään. Ja vielä entistä pahemmin. Eli ei. Harmi. Tuskin kukaan muukaan uskaltaa haastaa sitä. Parempi vaan, että mäkin pysyttelen mahdollisimman kaukana siitä tämmöstä.